viikko ja viikkotiedotteiden pariin. Ja jälleen olemme täällä Etelän Helsingin kaunissa Pikku Robertin kadulla ja meidän toimiston läheisyydessä. Kuppikin on tässä valmiina, mutta mennään itse asiaan. Eli tällä viikolla alkaa mun mielestä aika sellaiset härkäviikot Euroopan tuurilla varsinkin. Ja suomalaiset on tosi mielenkiintoista. Espanjan avoimet, Open de España, PGL Katalunia kentällä, Korhonen, Kakko ja Mikko Ilonen mukana. Kaikki suomalaiset, joten sieltä voidaan odottaa aika kovaa menestystä. Siellä on vastassa kuitenkin sitten Espanjan parhaat pelaajat, Jimenezia, Garcia ja muita Euroopan tuurin huippujätkiä. Kenttänä PGL Katalunia, tuttu Euroopan tuurin karsintafinaalista. Siellä mekin ollaan oltu kuvaamassa monta kertaa. Mikko Korhonen varsinkin, millaista menestystä niittänyt sillä kentällä? 3 kertaa varmistunut Euroopan tuurin pelioikeuden samalla baanalla, joten siitä on pakko olla apua. Myös Roope pelannut sitä kenttää tosi paljon. Iloiselle käsittääkseni vähän se uusi kokemus, mutta pitäisi kaiken järjen mukaan sopia. Vaatii tosi hyvää pallonlyömistä, tarkkuutta ja myös pituudesta on hyötyä sillä kentällä. Muuta tällä viikolla PGA-tourilla Byron Nelson Championship. Players Championship jälkeen aika moni pelaaja jättää tämän seuraavan viikon välistä. Mutta kuitenkin Playersin voittaja Martin Kaiven eurooppalaista toivotaan kilpailussa mukana. On se sitten Keegan Bradley ja muita PGA-tourin tuollaista kakkosketjua, jos voidaan sanoa. Tässä kuitenkin samalla kuitenkin pikkuhiljaa odotetaan, milloin Tiger Woods tulee takaisin, milloin tulee tietoa siitä, että milloin Tiger tulee takaisin. Se on hyvä kysymys. Mutta US Openihan on tässä aikaa enää sellainen 3 viikkoa, sitten 4 viikkoa itse asiassa. Sitten mennäänkin US Openen pelaamaan, silloin Tigerkin on ehkä takaisin. Mikko Ilohikana on tosi hyvä kysymys tuo US Open, koska jos nousee maailmasta 60 parhaan joukkoon Espanjan kisaviikolla, tällä hetkellä 62, niin Mikko on meissä. Siinä on aika paljon panosta. Ja sitten mennään vähän GoGolfin omiin tiedotteisiin. Eli tällä viikolla viikon kenttä on Espoo Ringside Golf. Ja perjantaihin asti, no nyt on jo keskiviikkoilta, kun tämä video julkaistaan, 9-3, 9 reikää, 15 euroa. Se on käsittämättömän hyvä diili. Ja lauantaina Twitter Golf Ringsideissa. Sinne mahtuu vielä mukaan. Tässä vaiheessa antakaa ilmoittautumista suoraan Rinku Kärimaisterille, soittakaa sinne. Noin 80 pelaajaa saadaan varmaan kasaan ja jälleen kello 15.00 yhteislähtö. Siellä minäkin olen, siellä ollaan kaikki GoGolfista, joten nähdään siellä tässä vaiheessa näkemiin. Muistaa vielä, että Patu Invitationali on pari ryhmää vapaana. Käykää firmanne ostamassa sellainen, soittakaa suoraan Patulle. Nyt kiitos, näkemiin. Hei hei, hyvä loppu.